mistä sä oletat, mistä tuota sinulle itsellesi on tullut tommonen verbaalinen, nämä kaikki sanat ja mielenkiinto sanoihin ja mistä sä oot, onko se perintöä jostain vai onko se tästä sun lukuilmoituksesta? No ei, kyllä kai se on jollakin tavalla perinnöllistä, koska minä siinä 13-14-vuotiaana jo sain jonkun kirjoituksen sanomalehtiin. Minähän kirjoittelin semmoisia rakkauskertomuksia 14-15-vuotiaana nyyrikkiin. Ja oliko nämä kertomukset omasta elämästäsi? Ei varmasti. Ei varmasti. Minä en ollut kattonut vielä yhtään tyttöä sillä silmällä, että tuosta pitäisi saa aihetta kertomuksia. No mistä sä keksit sitten ne kertomukset? No mitä, kun oli lukenut jonkun rakkauskertomuksen, niin sehän oli semmoista jäljittelyä. Vähän soveltamista. Niin. Minkälaiset suhteet sulla oli sinne nyyrikkiin? Tunsitko sieltä jonkun? En tuntenut ketään. Mistä sä innostuit sitten sinne lähettämään? No, se oli semmoinen lehtinen viikkolehti, jossa julkaistiin tämmöisiä kauniita kirjoituksia, jotka taas oli minun oma erikoisalani. Mä muistan yhden tapauksen. Minä luulen, että me oltiin 6. luokalla, koska meitä jäi 5. luokan jälkeen suurin osa oppilaista jäi pois koulusta. Ja menivät työelämän palvelukseen, mutta 6. luokalle meitä jäi 10 kaiken kaikkiaan. No siitä mä muistan, että me joudumme erittäin pieneen luokkahuoneeseen ja silloin me oltiin 6. luokalla. No nyt kävi niin, että suomen kielen opettajalta, joka oli maisteri Lauri E. Ahtola, oli jäänyt ilmeisesti oppikirja kotiin ja hän sitten pyysi minulta tuon suomen kielen kieliopin, jotta hän kattelisi vähän siitä, että mitä seuraavalla tunnilla täytyy nyt oppia. Ja minulle oli käynyt niin, että minä olin kai saanut muutaman 10 kirjoituspalkkiota nyyrikistä. Ja tämä postilähetyksen toinen pienempi osa, se oli jäänyt sitten minun kirjani väliin. Ja Lauri E. Ahtola sitten näki sen ja pyöritteli sitä ja katsoi sitten minua hyvin ihmeestä. Vai poika on näille aloille antautunut. Ja minua hävetti niin kauheasti, kun mä luulin, että tai kuvittelin, että nyt se ajattelee, että minä olen pannut sen tahalla niin sinne, jotta hän näkisi, että suomen kielen opettaja näkisi, että tämmöisiin minä poika pystyn, että pitäisi pitää huoli, että numerokin pysyy korkeana. Hyvä. No mitäs sun kaverit suhtautui tähän? Tiesitkö ne? Ei ne tiennyt. Minä kirjoitin salanimellä. Minä muistelen, että nyyrikissä minun salanimeni oli Urho Sorsimo. Älä, ihan totta. Joo. Mistä ihmettä sen keksit? Sorsimoko? Niin. No. Ei kai vaan Korsimo. Ei. Se vaikutti ilmeisesti hyvältä. Joo. Sitten sulla oli känä. Ja se oli jo pienenä. Mistä se tuli alun perin? No se oli sillä tavalla, että kun meidän luokan pojilla, niin kaikilla on jonkinlainen noin kutsumanimi. Ja minulla ei ollut mitään. Minä kulin vaan Urhona ja niin edespäin. Sitten ne pojat järjesti semmoisen kilpailun, että nyt minulle täytyy keksiä sitten tämmöinen huutonimi. Ja se oli joskus 15 tai 16, taikka 14 ehkä, kun tämmöinen
epävirallinen kilpailu järjestettiin. Ja siellä oli sitten Iisalmen henkikirjoittajan Hurskaisen poika oli erotettu Iisalmen yhteiskoulusta ja se sitten haki Kajaanin yhteiskouluun ja sieltä se sitten tuli ylioppilaksikin muistaakseni. Joka tapauksessa hän kykeni tällä tavalla olinpaikkakuntaa siirtämällä jatkamaan lukuja. Ja hän se voitti sitten. Siellä oli Iisalmessa muuan kaveri, jolla oli tuommoisena lisänimenä Könää. Könää. Ja tämä sitten muutti sitä ja esitti, että pannaan tämän kaverin nimeksi Känää. Ja se sitten saavutti yleisen hyväksymisen ja Känänä minä kulin sitten. Ja ei sitä selitetty millään sanoilla, mitä se merkitti. Ei, se oli vaan. Muistatte muita ehdotuksia? Minä en muista muita ehdotuksia, enkä olisi muistanut tätäkään, että olisi kysynyt. Ja minä rupesin sitten painautumaan oikein syviin muistoihin. Ja se oli sillä tavalla, että Jussi veljeni kutsuttiin pikkukänäksi ja Siiriä taas neitikänäksi. Niin. Se oli hyvin huolellista. Ja sitten kun se saatiin muutaman ajan perästä noin ikään kuin vahvistumaan ja yleiseksi, niin minä rupesin itsekin sitä käyttämään noissa kirjoituksissa. Ja se minulla oli aivan yleinen nimi myöskin vielä yliopistossa minä olin lukiessani. Niin mä tykkäsin siitä, se oli lyhyt. Siinä on semmoista nyt, kun sä ajattelet? Josta tykkäsin. Niin. No se oli lyhyt ja kätevä ja se oli tullut noin varsin yleiseksi. Se on tietenkin hiveilee vähän omaa. Se herättää mielihyvää, kun näkee, että kaikki tuntevat noin paremmin tämmöisen kaverin. No entäs sitten Pekka Peitsi, mistä se tuli? Pekka Peitsi, minä kirjoittelin niitä juttuja ensiksi ilman nimimerkkiä. Mutta Pekka Peitsi oli luonnollista, kun se oli sota-aika ja siinä käsiteltiin paljon sotilaallisia ja poliittisia kysymyksiä, niin että se tuli sitten Vändikistoon. Keksitte sen itse vai oliko joku tiimi, jossa te juttelitte? Kyllä kai minä sen itse keksin. No entäs sitten lautamies? No lautamies. Minä kai aloittelin sitä Ylipilän lehdessä ollessa, niin minä lautamiehenä kirjoittelin. Se koitti antaa kuvaan tuollaista, kaveri on puolueeton ja tuomitsee tosiasioiden perusteella. Vaikka olin tavattoman yksipuolinen tietysti, niin kuin sen nyt hyvin tiedän.